Tieteen historiassa on tavallista puhua klassisesta fysiikasta, jonka perustana oli Newtonin Principia Mathematica Philosophiae Naturalis. Sehän on klassiseksi fysiikaksi, vaikka sehän syntyi uudella ajalla, eikä klassisella kaudella. No, Newtonin teoksen syntyä edelsi niin sanottu tieteellinen vallankumous, ja sen keskeisiin vaikuttajiin kuului Galilei. Klassisesta fysiikasta tuli tieteen perusmalli 1900-luvulle saakka. Ja se vaikutti siihen niin kuin hitaasti, mutta kuitenkin, että tiede erkaantui filosofiasta mahdollisimman paljon. Sitä alkoi kutsua itseään tieteeksi, eikä luonnonfilosofiaksi niin kuin aikaisemmin. Tiede kehittyi tuollaiseksi, niin kuin erosi muusta ajattelusta, älyllisesti askeettiseksi, matemaattis-luonnontieteelliseksi instituutioksi. Tällä laillahan esimerkiksi Immanuel Kant, Puhtaan järjen kritiikki, teoksessa kuvaa luonnontiedettä. Ja vaikuttava kuvaus, joka on paljon vaikuttanut siihen, miten tieteen edustajat ymmärtää itseään. No, Newton tosiaan kutsui teostaan luonnonfilosofiaksi, ja 1600-luvun uuden tieteen edustajat nimittivät esimerkiksi kaukoputkea ja mikroskooppia filosofisiksi instrumenteiksi. Uuden tieteen siis aluksi, kun ei ollut muuta sanastoa, niin kutsuttiin niitä filosofisiksi instrumenteiksi. Kukaan ei tee enää näin. No, ollaan 300 vuotta on kulunut aikaa. No se, että Newton kutsui tuota teostaan Philosophia Naturalis, niin sillehän liittyy aika pitkään perinteeseen kuitenkin, joka oli noin 400 vuotta, joka alkoi 1200-luvulta ja ehkä vähän aikaisemminkin. Sitten luonnonfilosofisen tieteen edeltäjiä tässä perinteessä oli keskiajan tiede. Ja keskiajan tieteessä, samalla lailla kuin uuden ajan tieteessä, Newtonin jälkeen toi Newtonin Principia Mathematica Philosophiae Naturalis on ikään kuin perusteos, vaikka tietenkään siihen ei nyt sillä nyt suoraan merkitystä ollut. Esimerkiksi jos tutkittiin jotakin sammakkojen eläinopistossa, mutta kuitenkin ajateltiin, että kuulutaan nyt sellaiseen luonnontieteelliseen instituutioon, jonka perusteos on Newtonin Principia. No, oli Euroopassa, silloin kun tiede syntyi Euroopassa, niin sen vastaavanlainen perusteos oli Aristoteleen fysiikka, sen suurin piirtein 400 vuotta. Ja Aristoteleen fysiikkahan on Aristoteleen niin kuin luonnontieteellisissä teoksissa, Aristoteleen luonnonfilosofiassa, niin sellainen ikään kuin yleinen johdanto luonnon filosofiseen tutkimukseen. Aristoteleen on useita myös spesifisempiä luonnonfilosofisia teoksia, niin kuin syntymistä häviämisestä ja taivaasta ja De Caelo et Mundo, taivaasta ja maasta. Suomennettu nimenomaan nimellä taivaasta tarkoittaa astrologiaa ja tässä astronomiaa ja sitten vähän lisääkin. No kuitenkin siinä aristoteellisen tiedeinstituution luonnon filosofisen osan perusteos oli Aristoteleen fysiikka. No, miten Aristoteleen fysiikka oli luonnontieteen perusta? Eurooppaanhan perustettiin yliopistot 1200-luvulla, siis ensimmäiset yliopistot, tai oikeastaan 1100-luvun lopussa. 1200-luvulla yliopistoinstituutio oli kehittynyt suurin piirtein sellaiseksi kuin se on nykyäänkin, tai oli vielä vähän aikaa sitten. Nyt tällaista, ihan tällaista tuotantolaitosta, mutta kuitenkin, niin kuin että siellä oli nämä tiedekunnat ja oppialat ja niin edelleen. Ne syntyi 1200-luvulla. Ja 1200-luvun puolivälissä Pariisin yliopiston tutkinnon uudistuksessa
joita oli aika usein, niin siellä määriteltiin maisterin tutkinnon sisällöksi kaikki Aristoteleen latinaksi käännetyt teokset. Sen tarkoitti suurin piirtein kaikki. Plus euklidinen geometria ja kirja aritmetiikasta ja sitten astrologinen teos, jota ei samalla sisältynyt Aristoteleen opetukseen. No, tällainen malli yliopisto-opetukselle niin säilyi Euroopassa 1600-luvulle saakka. Siinä oli tuo perussetti, mitä opetetaan. No, sitten kiinnostavaa, että sitä opetettiin kaikkialla, siis kaikessa 1500-luvun alussa noin 70 yliopistossa, mitä siihen aikaan oli Euroopassa, eri puolilla Eurooppaa, niin sitä opetettiin joka paikassa. Tätä samaa peruskurssia maisterin opinnoissa. Ja tässä opinnoissa niin Aristoteleen fysiikka ei ollut siinä kaikkein keskeisin kirja, koska keskiään se opetus oli niin paljon painottunut tuohon logiikka- ja semantiikkapuoleen, että niitä kursseja oli kyllä enemmän. Mutta sitten siellä oli nämä etiikka, politiikka, fysiikka, sielu, psykologia ja niin edelleen. Ja sitten tässä yleensä käsittiin niin, että tämä Aristoteleen fysiikka on tässä niin kuin tiedeosiossa keskeinen. Siis filosofiaan sisältyi sitten muut, tosiaan logiikka ja metafysiikka ja metodioppi. Mutta sitten tämä luonnonfilosofia, joka vastaa vähän niin kuin luonnontiedettä, niin se oli se osa sitä ja siihen sisältyi fysiikka. On kiinnostavaa huomata, että myös tuo de anima, tuo psykologia, se kuuluu tähän tässä keskeään luokituksessa, se kuuluu luonnonfilosofiaan. Se pidettiin niin myös niin kuin, ikään kuin luonnontieteen. No, Aristoteleen luonnonfilosofisia teoksia oli käännetty Euroopassa 1100-luvulta lähtien. Eurooppahan alkoi sillä lailla, että ei sillä ollut mitään niin kuin, jotenkin niin kuin sivistystä kansainvälisten jälkeen. Ja sitten kun se vähän vakiintui olot siellä sotilaallisilla toimenpiteillä, niin ruvettiin ajattelemaan, että kyllä valtiossa pitää olla jonkinlaista niin kuin sivistystäkin. Että virkamiesten pitää osata lukea esimerkiksi ja laatia kirjelmiä ja muuta tällaista. No sitten tästä vähän eteenpäin, kun silloin valtio syntyi, ne haluaa vähän enemmän sitä tarvetta siihen älylliseen kulttuuriin. Ja kun ei Euroopassa ollut sellaista, niin siis juurikaan, niin paitsi tietysti kirkossa ja luostareissa, mutta kun valtiot halusivat järjestää sitä, niin ajattelin, että ne kyllä aika järkevästi ajatteli sillä lailla, että kun meillä nyt ei ole tiedettä, mutta sellainen olisi hyvä valtiossa olla, niin käännetään kaikki antiikin tiedeteokset kreikasta latinaksi. No, niitähän on aika paljon, mutta ei nyt mitään niin kuin mielettömän paljon. Että se oli ihan niin kuin realistinen suunnitelma. Ja no tosin tätäkään Euroopassa ei keksitty itse, vaan siinä arabialaisessa yhteiskunnassa, joka rakenteeltaan toisen tyyppinen kuitenkin, niin heti alun pitäenkin, niin siellähän oli tehty, kalifithan oli keksinyt tämän saman. Niin että niin arabialaisessa kulttuurissa ei ollut mitään tiederakennetta, mutta kun se on kuitenkin näyttää olevan valtioille tarpeellinen, niin käännetään Kreikasta. Arabialaisessa maailmassa, kun siellä olot jotenkin vähän niin kuin vakiintui aikaisemmin kuin Euroopassa, niin siellä tämä sama buumi teki 100 vuotta aikaisemmin. Arabialaisessa maailmassa käännettiin melkein saman verran kuin sitten myöhemmin latinaksi Kreikasta. Joskus esitetty, että kreikaksi käännettiin, että latinaksi käännettiin, että eurooppalaisessa kulttuurissa käännettiin latinaksi arabialasta. Että ensin oli käännetty arabiasta tiede. Ja sitten, mutta tämä ei ole totta kyllä, että vaikka tätä jatkuvasti esitetään, niin tämä ei nyt kuitenkaan pidä paikkaansa. Mutta sanoa, että ei se pidä paikkaansa, se on aika tehotonta, koska aina sanotaan uudestaan, että ne käännettiin arabiasta. Ei käännetty arabiasta. Tai sanotaan näin, että kyllä käännettiin arabiastakin, mutta yleensä käännettiin ensiksi kreikasta. Ja sitten sen jälkeen myöhemmin, kun käännettiin näitä arabialaisia kommentaareja, niin niiden yhteydessä käännettiin myös arabiasta. Mutta arabiasta käännetyt Aristoteleen teokset ei ollut juurikaan käytössä
Kreikasta käännettyjä tekstejä pidettiin niin kuin sen verran parempina. Mutta kiinnostavaa tässä nyt on tämä, että tieteenharjoituksen perustana oli niin kuin antiikin tiede. No sitten Euroopan luonnontieteen kehitys, kun se tapahtui yliopistoissa, niin, tai jos oli osa yliopiston tiedollista kulttuuria, niin yliopiston rakenne oli sellainen, että siinä oli 4 tiedekuntaa. Oli tämä, mitä kutsuttiin artistitiedekunnaksi, mutta vastaisi nykyään kuin filosofista tiedekuntaa. Kaikki suoritti ensin, tai periaatteessa kaikki, jotka opiskelivat yliopistossa, suoritti ensiksi, jos ne suoritti mitään, niin ne suoritti maisterin tutkinnon, tai sen alemman tutkinnon, sen kandidaatin tutkinnon, niin kuin nykyäänkin, tai sitten sen maisterin tutkinnon. Niin siihen meni aika paljon vuosia. Mutta se nyt oli tämä, mihin tämä tiedeopetus sisältyi, nämä Aristoteleen teokset ja antiikin teokset. Ja sen jälkeen oli nuo 3 muuta tiedekuntaa, jotka oli oikeustieteellinen tiedekunta ja lääketieteellinen tiedekunta ja teologinen tiedekunta. Näissä niin tämä teologinen tiedekunta oli keskiajan kulttuuri oli kuitenkin sen uskontomonopolinen, että myös siis niin kirkko, joka oli uskontomonopoli Euroopassa, niin no sen johdosta tämä teologinen tiedekunta yliopistossa oli ylivoimaisesti niin kuin arvostetuin ja tärkein, ja maisterit, jotka nyt suuntautui yliopistoon, oli taipumusta niin yliopistollaiseen ajattelutoimintaan, niin useimmat heistä tähtäsivät sinne teologiseen tiedekuntaan ja suoritti sen melko vaativan teologisen tutkinnon, joka kesti kuitenkin 10 vuotta siihen lisäksi. Niin se oli se, miten yliopistot toimi. No sitten eli kaikille oli yhteistä se, että kaikki suoritti sen maisterin tutkinnon ensiksi samalla lailla. Ja kaikki oppineet ihmiset keskiajalla osasivat niin kuin fysiikkaa, siis paljon enemmän kuin nykyään. Tosi ei ehkä niin tasokasta kuin kouluopetus fysiikassa nykyään, koska se nyt oli antiikin fysiikkaa vain ainoastaan, mutta joitaisiin myös geometriaa, jota nykyään monet ihan yliopistoihmisetkään ei osaa ollenkaan. Niin keskiajan maisterit osasivat kuitenkin Eukleiden geometrian peruslauseet ja todistukset niille, koska se vaadittiin heidän maisterin tutkinnon suorituksen. Niin, että se sellainen eräänlainen sivistys niille, jotka oli vähän ahkeria ja oikeasti halusi oppia, niin oppi keskiajan yliopistossa paljon. Ja sitten kiinnostavaa, että sitä opittiin kuin samalla tavalla, koska yliopistossa kaikki, joka paikassa opettiin latinaksi, joka ei ollut kenenkään äidinkieli. Ja sitten se tutkintotodistukset eri yliopistoissa pikkuhiljaa hyväksyttiin myös muissa ympäristöissä. Luonnonfilosofian keskeiset aiheet, jos ajatellaan, että mitä oli niin kuin NS-luonnontiede keskiajalla. Keskeiset aiheet ensiksi koski fysiikkateoksen teemoja. No jos olet perehtynyt, jos olet lukenut suomeksi, Aristoteleen fysiikka on suomennettu, niin siitähän näkyy, että siinä keskitytään muutamiin aiheisiin, joita Aristoteles pitää niin kuin keskeisenä käsitellä ensiksi, ennen kuin käsitellään niin kuin erityisempiä aiheita fysiikassa. Mutta se, että käsitellään hiukan olioita ja miten meidän pitäisi käsittää siis noita näkyvässä maailmassa olioita ja erityisesti näitä niin kuin täällä alimpien kehien alapuolella olevasta maailmasta, siis kuun alapuolisesta maailmasta, niin kuin Aristoteles nimittää sitä, niin tämän kuun alapuolisen maailman fysiikkaa etupäässä käsitellään. Ja ensiksi, että miten aineet koostuu, mikä on olioiden rakenne. Ja siinähän nyt on se, että olioissa on oliot koostuu Aristoteleella aineesta ja muodosta, ne on niissä on 2 puolta. Aristoteleshan ei ole dualisti, niin kuin Platon oli. Aristoteleen mielestä oliot koostuu 2
tosin metafyysistä periaatteesta, jos toinen on aine ja toinen on muoto, joka muoto on ikään kuin se ohjelma, joka määrittää sen aineellisen olion sellaiseksi kuin se on. Ja sitten niillä on, tämä on se substanssi, sitten niillä on ominaisuuksia, kvaliteetteja. Tämä on Aristoteleen fysiikalle ominainen piirre, että siinä ajatellaan kvaliteetit melko tärkeiksi ja uskotaan niiden olevan objektiivisia. Siis ja suurin piirtein sellaisia kuin me havaitaankin ne. Että maailmahan on Aristoteleen mielestä oikeasti värillinen. Uudessa tieteessähän se ei ole värillinen. Se on vain niin kuin meidän mieli näyttää sitä värilliseksi, mutta se ei ole oikeasti värillinen. Aristoteellisessa fysiikassa kaikki kvaliteetit on just niitä, kuin mitä me havaitaankin niiden olevan. Maailma on niin kuin oikeasti sellainen. Toisin sanoen Aristoteleen fysiikka on niin kuin fenomenologista fysiikkaa. Se koskee sitä meidän elämismaailmaa ja systematisoi sitä. No niin. Tämä kysymys Aristoteleen fysiikkateoksessahan tätähän ei ole käsitellä kovin paljon, koska Aristoteleen tieteenjärjestelmässä oikeastaan toi kysymys olioiden rakenteesta ja substanssi ja kvantiteettiominaisuuksista, niin oikeastaan se kuuluu metafysiikkaan, joka on aristoteellisessa tieteessä erillinen tiede. Se ei ole luonnontiede. Se koskee olemisen yleisiä periaatteita. Toi Aristoteleen fysiikka on ikään kuin sellainen vähän niin kuin tieteen ja metafysiikan ja luonnontieteen välissä oleva tieteen perustelauseita käsittelevä teoria. No, varsinaisen luonnonfilosofian keskeiset aiheet aristoteellisessa teoriassa on seuraava. Fysiikka koskee niin kuin olennaisesti muuttuvaa maailmaa, mutta muutoksenlaista maailmaa. Sehän on ominaista tälle kuun alapuoliselle todellisuudelle, että täällä kaikki muuttuu. Ja sen takia Aristoteleen fysiikan niin kuin keskeinen osa, sen koko teoksen keskusosa, niin käsittelee muutosta ja muutoksen lajeja. Ja sitten niin kuin, muutoksen lajeja ja sitten niitä erikseen. No siinä samassa yhteydessä käsitellään myös aikaa. Siellä on 4. kirja, joka käsittelee aikaa, koska se tarvitaan siihen muutoksen. Jos puhutaan nopeudesta, tarvitaan sitten se aika siihen. Siinä kokonainen kirja on tuosta ajasta, joka oli kyllä todella vaikuttava. Aristoteleen fysiikassahan aika ja avaruus ei ole absoluuttisia, niin kuin uudessa teoriassa, uudessa fysiikassa, Newtonin ja sitten vähän sitä aikaisemminkin. Aristoteleen mielestä maailma ei sijaitse missään paikassa, koska paikka on vain siellä maailman sisäpuolella. Sen takia Aristoteleen fysiikassa maailmalla ei ole ulkopintaa, mutta sillä on kyllä sisäpinta. Se on pallonmuotoinen todellisuus, jolla on sisäpinta, mutta ei ulkopintaa. No, näin pitää sanoa, kun ajatellaan, että se on finiittinen, se todellisuus. No, tämähän on kiinnostavalta. Tätä pidettiin keskiajan fysiikassa melko kiinnostavana keskustelun aiheena. No, siinä on niin tätä, no sitten sitä ensimmäistä, miten tämä liikkuu, tämä maailman sisäosat. Siellä on se 8. kirjassa, fysiikan viimeisessä kirjassa on aika pitkä selvitys siitä, että tarvitaanko ensimmäinen liikuttaja, onko teoria ensimmäistä liikuttajasta osa fysiikkaa. No, kyllä näyttää olevan Aristoteleen mielestä. Ja sitten hänellä on siitä, se on siinä 8. kirjassa, mutta sitä ennen nämä yleiset liikkeet, niin tämä osa oli se, jota nyt keskiajan fysiikassa myös erittäin paljon seurattiin. Aristoteles katsoo ensiksi näin, että ensiksi maailmassa on tällaisia lajeissa, siis luonnollisissa lajeissa, niin ensiksi siellä on tällaista liikettä, jota sanotaan syntymiseksi ja häviämiseksi. No, tästä hänellä on oma kirjakin. Syntyminen ja häviäminen on sitä, että olio syntyy tai häviää, siis substanssi syntyy tai häviää. Niin kuin esimerkiksi hevonen, niin syntyy ja häviää. Jokainen yksittäinen hevonen syntyy ja häviää. Hevoslaji on ikuinen, kun Aristoteleen mielestä maailma on ikuinen. Aristoteles teoriassa siinä ei ole alku, niin toisin kuin Platonilla, joka Platon on kreationisti, mutta Aristoteles ei. Niin olio syntyy ja häviää, tai substanssi syntyy ja häviää. Näille liikkeille Aristoteleen mielestä on ominaista, että nämä ei ole prosesseja. Nämä kyllä yleensä sisältyy prosesseihin, siis muutoksiin ajassa, mutta
itse syntyminen ja häviäminen ei ole prosessi, vaan se on instantiaalinen tapahtuma. Miksi Aristoteles ajattelee näin, että se ei voi syntyä kuin vähitellen oikeasti? Sen takia, koska substansseissa ei ole asteita. Kvaliteeteissa yleensä on asteita, ihan väreissäkin, että voi olla tummemman punainen ja vaaleanpunainen ja niin edelleen. Substansseissa ei ole niin kuin sillä, että on vähemmän hevonen tai enemmän, että on hevonen tai ei ole. Ja koska olio vain on tai ei, siis substanssi vain on tai ei, niin ei se voi myöskään syntyä asteittain varsinainen, vaikka yleensä sen syntyminen kyllä liittyy prosesseihin, koska että se syntyisi, niin pitää kvaliteeteissa tapahtua muutoksia, ja ne on prosesseja, temporaalisia prosesseja. Itse substanssi syntyy tai häviää. Tämä on yksi melko dogmaattinen käsitys aristotelisessa fysiikassa. Sitten nämä muut muutokset, jotka on enemmän kvaliteetin muutokset, niin nämä on niin kuin tässä fysiikassa prosesseja. Ne ottaa aikaa, ne on ajallisia. No nyt tätä varten aristotelinen fysiikka sisältää melko kauaskantoisen ja perustavan aristotelismille tyypillisen ajatuksen, että havaittavan maailman noin kvalitatiiviset ominaisuudet ja sen niin kuin rakenteet, niin kuin aika ja paikka, niin nämä on kaikki kontinuumeja, ne on äärettömästi jaettavia. Ja me ajattelemme niin kuin ulottuvuutta, niin se on niin kuin geometriassa, niin kuin jana, joka voit puolittaa. Ja sitten voit puolittaa seuraavaksi sen osan ja niin edelleen äärettömästi. Niin tämä sama kontinuumirakenne koskee aikaa ja paikkaa ja monia kvalitatiivisia tiloja aristotelisessa fysiikassa. Ja silloin kun puhutaan liikkeestä tällä kontinuumialueella, niin liike ei voi olla oikeastaan instantiaalista ollenkaan, kun se ottaa aina aikaa. Siis liikkua kontinuumilla vaatii aina aikaa. Okay. No, yksi kysymys, joka liittyy tähän, joka liittyy paljon, joka on tyypillinen keskiajan kysymys, tosiasiassa myös Aristoteleella, että jos puhutaan nyt sitten, ja puhutaan sitten vielä kolmannesta muutoksen lajista, paikan muutos, joka on kaikkein yksinkertaisin muutoksen laji, niin, mutta koskee myös oikeastaan monia kvalitatiivisia muutoksia. Että jos kun näyttää siltä, että muutokset usein alkaa ja loppuu, joku alkaa liikkua, niin meidän on kiinnostavaa käsitellä sitä, että voidaanko sanoa, koska kappale alkaa liikkua. Ja nyt tässä Aristoteleen kontinuumirakenteessa tähän sisältyy ongelmia puhua siitä, koska tällä kontinuumillahan ei voi olla kahta pistettä niin kuin peräkkäin, siis kiinni toisissaan. Koska kahden pisteen välillä on aina etäisyyttä. Ne voi äärettömästi lähetä toisiaan, mutta ne voi olla kiinni toisessaan niin, että ne olisi silti kaksi pistettä, mutta jotenkin päälle. Tämä oli se ongelma tähän alkamishetken määrittämiseen. Ja yleensä sitten aristotelisessa perinteessä keskiajan täytyy sanoa näin, että jos halutaan puhua kappaleen alku- ja loppuhetkestä, meidän pitäisi ehkä sanoa, että kappaleella on olemassa viimeinen hetki, kun kappale ei liiku. Kun juna lähtee asemalta, niin kuin ennen vanhan koulufysiikan esimerkit oli tällaisia, siis silloin kun minä kävin koulun, niin juna lähtee asemalta, niin onko olemassa ensimmäinen hetki, kun juna liikkuu, vai onko olemassa viimeinen hetki, kun juna ei liiku? Molempia ei voi olla, jos tämä on kontinuumi, aika- ja ulottuvuusjuttu. Molempia ei voi olla. Kumman ottaisit? No, kaikki aristoteelikot ottaa tuon viimeinen hetki, kun ei liiku. Koska jos sanoisit ensimmäinen hetki, kun liikkuu, ensimmäinen hetki, jossa liikkuu, niin silloin ajattelisit, että olio liikkuu jakamattomassa pisteessä. Se kuulostaa oudolta. No sitten tosin myöhemmin tätäkin ruvetaan käyttämään, mutta se ei tarkoita sitä, että se tarkoittaa sitä, että kappale on liikkeessä jossakin aikapisteessä, mutta se ei liiku siinä aikapisteessä. Sen takia tarvitaan tällaista keskustelua. Sama koskee loppumista, loppumista. Sitten voidaan ajatella, että onko kvaliteettien muutos tai
muuten kuin tuon paikan liikkeen, samanlaista ja niin edelleen. No sitten, että miten tämä liikkuu syntymisen häviämiseen, niin esimerkiksi sillä lailla, että ajattelet, että tuli muuttuu. Aristoteellisessa teoriassahan on 4 peruselementtiä, niin jotka oikeastaan ehkä oikein substansseja, mutta fysiikan peruselementtiä on maa, vesi, tuli, ilma, ja jotka esiintyvät tosin ihan puhtaana havaittavina, mutta sen takia ne ei ole ihan substansseja. No, kun puu syttyy, niin aristoteellisen fysiikan mukaan tarkoittaa sitä, että maa muuttuu tuleksi. Siis se maa-elementti muuttuu tulielementiksi. Sehän ei muutu muuta kuin tarpeeksi kuumana. Puun pitää ensiksi lämmitä. Ja sitten tämähän on temporaalinen prosessi. Siitä koskee toinen liike. Se ei ole syntyminen. Ja sitten kun se on tarpeeksi kuuma, niin sitten se muuttuu tuleksi. Substantiaalinen muutos. Olio muuttuu oikeasti toiseksi. Sillain yleensä syntyminen ja häviäminen, joka on vähän abstraktimpi asia, koska se on, tämän teorian vaatii, että se on instantiaalinen, kun substansseissa ei ole asteita, niin kuitenkin ne aina sijoittuu näihin temporaalisiin prosesseihin tässä fysiikassa. No sitten, varsinkin 1300-luvulla tästä näkyy suurin piirtein minkälaisessa maailmassa liikutaan keskiajan fysiikassa. Ja nämä tähän mennessä sanotut asiat on kaikki niin sen verran simppeleitä, että kaikki maisterit oppi nämä. Ja tiesi, että otetaan nämä liikkeen lajit ja niin edelleen. Mutta sitten on vähän vaativampaa. Niin 1300-luvulla tähän samaan keskusteluun. Niin edes syistä, josta mä ehkä sanon myöhemmin pikkusen, niin 1300-luvun yliopistofysiikka, joka ei ollut ihan pelkästään enää niin kuin yleissivistystä, joka oli vähän niin kuin tutkimuksellisempaa, niin se eteni sellaiseen suuntaan, että haluttiin soveltaa enemmän matematiikkaa, tai oikeastaan geometriaa keskiajalla, niin fysiikkaan. Ja pidettiin kiinnostavana mahdollisuutena, että monia asioita fysiikassa voidaan kuvata geometrisesti ja vähän niin kuin koordinaatistolla 1600-luvun analyyttisessä geometriassa. Ja voidaan antaa niille geometrisia todistuksia, joka on tärkeää ja kiinnostavaa, koska silloin varsinkin jos esitetään tuloksia, jotka poikkeavat Aristoteleen klassisesta fysiikasta, niin jos annetaan niille geometrisia todistuksia, niin ne on pakko uskoa. Koska geometristen totuuksien ajatellaan olevan välttämättömiä. Ja tämä johti kiinnostaviin keskusteluihin, mutta yksi niistä oli sellainen, jolla oli paljon jälkivaikutusta, niin Oxfordin Merton Collegein fyysikot keksi 1300-luvun alkupuolella tällaisen, että Aristoteleen fysiikassahan käsitellään aika vähän, tai ei juuri ollenkaan, kiihtyvyyttä, joka näyttää fysiikassa olevan kuitenkin aika keskeinen ja tärkeä asia. Kiihtyvyys. No, haluttiin nyt selvittää tätä, ja nyt liikutaan maaperälle, joka ei ole Aristoteleen fysiikkaa. Miten kuvattaisiin, kun se tasaisella nopeudella liikkuvan kappaleen matka pystytään yksinkertaisesti laskea. Voidaanko laskea tasaisesti kiihtyvällä nopeudella liikkuvan kappaleen matka? Tai sitten muillakin kuin vaihtelevilla kiihtyvyyksillä kulkevien liikkuvien kappaleiden matka. No, on helppo nähdä, minkä tyyppinen teoria kehittyy tästä. On aika niin kuin luontevaa ajatella sillä lailla, että jos me kuvattaisiin tasaisesti kiihtyvää liikettä, niin tällainen jana, tällainen suora tässä, kuvaisi tasaista kiihtyvyyttä, jos tämä akseli täällä olisi niin kuin, siis nopeutta, jos tämä olisi tämä niin kuin nopeus. Ja tämä olisi niin kuin aika. Tämä akseli tässä olisi aika. Niin, siis tämä tarkoittaa sitä, että nopeus kasvaa, kappale liikkuu tasaisesti kiihtyvän nopeuden. Niin kysyttiin näin, että
Mä annan geometrinen todistus sille teesille, joka annetaan tasaisesti kiihtyvälle liikkeelle, että tasaisesti kiihtyvän liikkeen kulkema matka jonakin aikana on sama kuin jonka ei kiihtyvällä tasaisella nopeudella kulkeva kappale tai liikkuva kappale tekisi, jos sen nopeus olisi puolet siitä, mikä on tasaisesti kiihtyvän kappaleen loppunopeus. Se kuulostaa vähän monimutkaiselta, jos sanon, mutta tämä on aika yksinkertainen, kun katsoo tätä piirustusta. Laitettaisiin näitä, otetaan toi puolet tuosta loppunopeudesta. Ja ajatellaan, että kappale liikkuisi tasaisella nopeudella, niin silloin se kuvaisi tällainen. Tällöin sen kulkeva matka olisi tämä pinta-ala. No nyt tämä pinta-ala on sama kuin tämän kolmion pinta-ala, niin mikä voidaan kyllä niin kuin ikään kuin todistaa aika yksinkertaisesti todistamalla, että nämä kulmat on samansuuruiset ja nämä kolmiot on yhtä suuret. Hieno todistus. Hieno keksintö. Tämähän on tasaisesti kiihtyvä liikkeen laki, joka tuli sen jälkeen nopeasti tunnetuksi. Annettiin vähän parempia aritmeettinen kuvaus. Tämä oli ihan oppikirjo, kun kirjoja ruvettiin painamaan, niin tämä oli fysiikan oppikirjoissa yleensä, tätä pidettiin niin hyvänä tuloksena. Tämähän on sama kuin Galilein putoamislaki. Lukuun ottamatta tässä ei ole empiiristä lukuarvoa tuolle kiihtyvyydelle, mutta tämä oli keskiaikainen keksintö. No Galileikin tiesi sen kyllä, että tämä oli ihan oppikirjatasoista tietoa. Se mitä hän teki oli se, että hän kokeili sitä hiukan käytännössä. Ja kaltevilla pinnoilla, kun ne kappaleet putoaa muuten niin nopeasti, niitä on vaikea nähdä. Mutta kun kaltevalla pinnalla, niin saadaan voidaan saada erilaisia havaintoja, jotka nyt selittäisi sitä. No niin. Toinen paljon keskusteltu aihe keskiajan fysiikassa. No tähän ja tähän liittyvät kysymykset, näin 1300-luvulla erittäin suosittuja, koska tämä tuntui lupavalta ja kiinnostavalta tutkimusalalta, ja tästä oli uusia tuloksia verrattuna antiikkiin. No, sama koski sitten myös niin kuin statiikkaa, siis niin kuin sitä painojen teoriaa ja vaaka ja vipu, ja niin, jota voitiin kätevästi käsitellä geometrisesti ja laskennallisesti ja niin kuin proportionaalisesti, kun se on se geometrisen matematiikan idea. No sitten, mikä on kiinnostava ja joka herätti todella paljon keskustelua, ja pidetty niin mielenkiintoisena aiheena 1300-luvun fyysikoilla, oli kun Aristoteleen fysiikka on kontinuumiteoriaa, että siinä operoidaan aina tuolla äärettömällä jaettavuudella ja äärettömällä kasvulla ja niin edelleen. Mutta Aristoteleen fysiikalle muuten on ominaista, että siellä on kaikki suureet, joita käsitellään, on finiittisiä. Aktuaalista äärettömyyttä pidetään käsitteellisesti ristiriitaisena. Tämä äärettömyys, josta puhutaan, on potentiaalista äärettömyyttä. Me voidaan aina lisätä tai voidaan aina jakaa lisää, mutta ei koskaan ole niin ristiriitaista ajatella, että olisi jaettu kokonaan. Koska se tarkoittaa aktuaalista äärettömyyttä, niin ei tätä. No, tämä liittyy kiinnostava filosofinen keskustelu myöskin, koska Philoponos, tämä uusplatoninen kristitty 500-luvulla, siis 1000 vuotta aikaisemmin, hän esitti, että hän halusi kritisoida Aristoteleen ajatusta, että maailma on ikuinen. Ja että Philoponos esitti siihen useita vasta-argumentteja. Nämä olivat tunnettuja keskiajalla. Tämä oli yksi peruste sille keskiajan keskustelulle. Tämä liittyy myös jumalatodistuksiin. Toiset sovelsivat tätä samaa jumalatodistuksiin islamilaisessa maailmassa, arabien keskuudessa. No, Philoponon teoria oli sellainen, että huomautus on se, että Aristoteleen ei pitäisi sanoa, että maailma on ikuinen, koska se on ristiriidassa hänen omien lähtökohtiensa kanssa, josta yksi on se, että aktuaaliset äärettömyydet on ristiriitaisia. No, hänen esimerkkinsä oli sellainen, että jos ajattelet, että maailma olisi ikuinen, niin maailman alusta, siis kausaaliketjuthan olisi äärettömän pitkiä,
Aristoteleen mielestä äärettömän pitkiä kausaaliketjuja ei voi olla, koska silloin pitäisi numerisesti laskea niitä kausaalilinkkejä siellä aktuaalisesti ääretön määrä. Se kuulostaa ristiriitaiselta. Toiseksi, jos lajit on ikuisia, niin, tai sukupolvia, niin sukupolvia on aktuaalinen, siis hevosia on ollut ääretön, ja ehkä ihmisiä, niin on ollut ääretön, se sukupolvia ääretön määrä. No nyt ajatellaan, että niitä syntyy lisää kuitenkin huomennakin, niin nyt on oudolta, Philoponoksen mielestä, tuntuu oudolta sanoa Aristoteleen äärettömyyskäsitteen valossa, että sulla olisi niitä nyt ääretön määrä ja sitten yksi lisää. Ei kuulostaa epäuskottavalta. Sen takia tässä ei vikaa tässä Aristoteleen ikuisuusajatuksessa. Samalla tavalla, nämä oli kaikki aika tunnettuja esimerkkejä. Seuraava oli se, että jos ajattelet, että maailma olisi ikuinen, niin siellä olisi siis niin kuin päiviä olisi, siellä olisi vuosia ääretön määrä. Ja sitten siellä olisi myös päiviä ääretön määrä, mutta päiviä olisi paljon enemmän kuitenkin kuin vuosia. Mutta molempia olisi ääretön määrä. Philoponos esitti, että koska nämä on kaikki ilmeisiä ristiriitaisuuksia, sen takia maailma ei voi olla ikuinen, sillä pitää olla alku, toisin kuin Aristoteles esitti. Arabifilosofiassa sovellettiin samaa Jumalan, että jos maailmalla on alku, niin sillä pitää olla myös luoja. Se ei ole järkevää ajatella, että se vain poksahtaa itsestään niin, olemassaoloon. Niin, tätä kutsutaan William Craig, joka pitää tätä hyvänä argumenttina nykykristillisistä filosofeista, niin hän kutsuu sitä Kalam-argumentiksi sen takia, että arabifilosofiassa 1100-luvulla sovelsi tätä Philoponoksen juttua. Okay. No, tämä oli 1200-luvullakin tunnettu, Tuomas Akvinolaisellakin Jumalan todistukset ehkä hiukan saman, ei nyt ihan tätä, mutta tähän suuntasi. Mutta 1300-luvulla näitä uuden fysiikan henkilöt, niin he niin kuin esitti, että tämä ei vaikuta nyt erityisen vakuuttavalta. Tosin ei he puolustanut, he oli kaikki niin kuin ihan hyviä katolisia kristittyjä. Ei nyt ollut innostuneita maailman ikuisuudesta, mutta tämä argumentti on huono, koska ei siitä, että äärettömät joukot olisi eri niin kuin suhteessa toisensa eri kokoisia, niin ei siitä seuraa, etteikö ne voisi olla molemmat äärettömiä. Ja että jos lisäät äärettömään joukkoon yhden, niin tulos on kyllä ääretön edelleenkin, mutta on sinne lisätty yksi. No sen takia pitäisi ajatella niin, että nyt kun meillä on kun lasketaan äärettömillä joukoilla, tai äärettömillä suureilla, niin meidän aritmetiikka ei ole sama. Mutta voidaan ehkä kehittää, voidaan ehkä kyllä ymmärtää, miten äärettömät joukot suhtautuvat toisiinsa. Aristoteleen fysiikassa, jos ajattelet, että vaikka kappale ei koostuisi atomeista, mutta sen osat olisi jaettavia. Jos jaat sen keskeltä ja sitten jaat toista puolta, tai sitten jaat sitä koko juttua, niin saat sinne niin kuin äärettömän määrän, joka on osajoukko toisesta äärettömästä. No niin, monet kirjoittajat, ei monet, mutta eräät kirjoittajat 1300 oli kiinnostuneita siitä, että tutkitaan tätä ja katsotaan, miten äärettömät joukot suhtautuu toisiinsa. Ja tämä on kiinnostavaa, tämä yleensä mainitaan aina nykyään tieteen historiassa, kun se on selvinnyt. Niin, koska tämä on niin samanmoinen kuin äärettömyysmatematiikan kehitys 1800-luvulla. Mutta ehkä riippumatta siitä, koska Cantor sanoo omassa tutkimuksessa ensimmäisellä sivulla, että keskellä uskottiin, että kaikki äärettömyys on potentiaalista. No hän ei ollut lukenut tätä. Esimerkiksi Gregorius Riminiläisen tendenssikommentaarin. No niin, muita matematiikkaan täytyy mennä eteenpäin. Kiinnostavia asioita mun mielestä, mutta siitä huolimatta niin tähän fysiikkaan kyllä jälkivaikutuksenkin kannaltakin tärkeä keskustelun aihe, joka oli myös laaja. Fysiikassa oli liikeimpulssi, että miten kappale, kun se heitetään,
niin miksi jatkaa, kun se irtoaa kädestä, niin miksi se alkaa lentää? Miksi se putoaa maahan, kun Aristoteleen fysiikassahan liikuttajan pitää olla kiinni liikkuvassa, syyn ja vaikutuksen pitää olla kiinni toisessaan, kun ei hyväksytty kaukovaikutusta. Keskiajallakaan. Vain Occam näytti kannattavan sitä. No, tästä täytyy olla jotain muuta kuin miten Aristoteleen fysiikassa selitetään sitä. Kappale myös lentää toisella lailla kuin Aristoteles olettaa. Aristoteles sanoo, en tosin ehkä tarkoita ihan sitä, hän sanoo, että sitten kun kappaleen se liikuttava voima on lakannut, tai se ilmavirta, joka syntyy heittäessä, lakkaa viemästä sitä eteenpäin, niin se putoaa alas. Mutta näinhän kaikkihan näkee, ettei kappaleet liiku ihan sillä lailla, että ne menee tuolla. Tätä keskusteltiin aika paljon, ja pidettiin todella kiinnostavana kysymyksenä. Ja alettiin kutsua tätä impetukseksi, tosin se oli vanha termi kyllä, 1200-luvullakin tehtiin niin, että siitä puhutaan siitä kappaleen siitä liikkeen alusta. Nyt kiinnostavana sitä, että miten nopeus lähtee kasvamaan ja mikä on kappaleen niin kuin alkunopeus ja niin edelleen ja voimasta ja niin edelleen. Hyviä teoreettisia kysymyksiä. Ne vastaukset ei nyt ehkä ollut ihan yhtä hyviä kuin kysymykset, mutta tämä, että käsittelen tätä, oli nyt toinen tärkeä asia. Samoin tähän liittyen tyhjiö, toinen mikä on Aristoteleen fysiikassa oletettu, että tyhjiö on mahdoton, samoin kuin aktuaalinen ääretön on mahdottomia, ja käsitteellisesti ristiriitaisia asioita. No, tämä, että tyhjiö ei ole käsitteellisesti ristiriitaista, tuli ihan yleiseksi käsitykseksi 1300-luvulla, ja oltiin tästä nyt melko kiinnostuneita. Esimerkiksi siitä, että mitä maailman ulkopuolella on, jos ei nyt olla niin dogmaattisia kuin Aristoteles, että maailma ei mitään, niin että ei pitäisi kysyä näin. Niin ajatellaanko niin, että jos maailma on äärellinen, niin, tai se aineellinen maailma, niin niin sijaitseeko se niin kuin ei missään, vain pikemmin tyhjiössä? Siis toisin sanoen, jatkuuko avaruus maailman ulkopuolelle? Onko olemassa ehkä jotenkin rajaton avaruus, jossa ei ole tosin mitään, mutta sitten maailma on siellä jossakin? Ja niin edelleen. Tämä oli näitä uusia kysymyksiä. No sitten, että vaikka ajattelit niin kuin Aristotelesissa fysiikassa, niin ajattelit, että jos maailma liikkuisi, että jos maailma nyt on siellä avaruudessa jossakin, niin voisiko ajatella, että se voisi liikkua toiseen paikkaan kuin se koko systeemi? No, 1300-luvun melkein kaikki sanoo kyllä, koska oli 1200-luvun puolivälissä Pariisin piispa oli sanonut, että on hereettistä sanoa, ettei Jumala pystyisi liikuttamaan maailmaa, siis paikasta toiseen kohtaan kuin missä se on. Se oli ihan hereettistä väittää vastaan. Sen takia on niin kiinnostava käsitellä sitä. Ja mitä tapahtuu, jos maailma liikkuisi? Siis kokonaisuudessaan toiseen kohtaan. Niin perusteena sille, että miksei niin voisi tapahtua, oli klassisessa Aristoteles teoriassa, että niin ei voi tapahtua, koska silloin sinne jäisi tyhjiö. Siis kun se maailma on ollut yhdessä paikassa, niin sen olisi ikään kuin muodostunut siihen avaruusosioon. Että se siirtyisi toiseen paikkaan, niin sitähän ei tulisi mikään täyttämään sitä edellistä paikkaa, niin sinne jäisi tyhjiö. 1300-luvun luonnonfilosofit esitti, että kyllä, sinne nimenomaan tyhjiö. Ja sen takia on kiinnostavaa käsitellä sitä, mitkä sen ominaisuudet on. Ja kun se ei ole ihan sama kuin sanoa, että ei mitään. No, tämä oli toinen huomattava kiinnostuksen aihe, jolla paljon vaikutti sen myös sen 1500-luvun keskusteluihin. No niin. Nyt en ehkä käsitellyt sitä, mutta jälkivaikutukset, siis ihan tieteen historiassa yleensä mainitaan, pidetään aika tärkeänä saavutuksena keskiajan optiikkaa ja linssiteoria, miten valo taittuu tai miten värit taittuu. Ja silmälasit keksittiin 1300-luvulla. Se pidettiin niin merkittävänä saavutuksena,
että 1400-luvun taiteessa hän laitetaan apostoleillekin usein silmälasit. Lisää niin oppineet ihmiset tarvitsi niitä. Okei. No sen pohjana oli arabi. Ja sitten lääketiede, joka oli toinen suuri asia keskiajalla. Ja lääketieteessä ja optiikassa arabialainen tiede vaikutti paljon siihen, miten kehittyi keskellä. Mutta tämä, mitä mä sanoin tuossa näistä matemaattisesta fysiikasta, tämä on 1300-luvun eurooppalaista teoriaa. No niin, mä sanon vähän yleisemmin tätä uskonnon tämän suhteellista teologiaa. Viime vuosisadan alkuun, 100 vuotta sitten, ilmestyi se Pierre Duhamin kirja Le Système de la Monde, joka oli toistakymmentä osaa käsittelevä tieteen historia. Ja se sai paljon näkyvyyttä, koska Duhem oli kuuluisa fyysikko, joka oli kiinnostunut myös historiasta. Ja hän editoi paljon aikaisemmin ei tuntemattomia myöhäiskeskiajan fysiikan käsikirjoituksia. Ja se sai todella paljon näkyvyyttä. Sen Duhamin ajatus oli sellainen, että ei kannattaisi puhua 1600-luvusta sillain niin kuin uuden tieteen, vaikka tieteen propagandistit itse esittää niin tiede syntyi oikeastaan, monet keksinnöt tehtiin jo 1300-luvulla, että se aikajana olisi tollainen. Ja 1300-luvulla syntyi nimenomaan paljon teologisista tiedekunnista, koska usein nämä fysiikan teoriat kirjoitettiin teologisista tiedekunnista. Tämä oli Duhamin ajatus. No sitten tieteen historioitsijat viime vuosisadalla, ne jotka tekevät teologista keskiajan tiedettä, niin halusi hiukan muuttaa tätä, että heidän mielestään tuo 1300-luvun fysiikkateoria on kyllä erittäin kiinnostava ja tärkeä asia tieteen historiassa, mutta ei kannattaisi ehkä niinkään katsoa, mikä siinä on samaa ja mikä erilaista 1300 verrattuna 1600-luvun, koska ne on kuitenkin vähän aksidentaalista, niiden se yleinen kehys on kuitenkin sen verran toisenlainen. Niin on parempi käsitellä se 1300-luvun fysiikkaa ihan niin kuin omana lukunaan, ja sitten katsoa vähän, mitä oikeasti painettiin 1500-luvulla oppikirjoissa, niin siitähän näkee, mikä oli sen niin kuin oikea jälkivaikutus, ei nyt ehkä Duhamilla vähän spekulatiivista. No, tästä tuli niin kuin keskeinen näkemys, ja siinä se vaikutti erityisesti Anneliese Maier, joka käytti koko elämänsä suurin piirtein siihen, että hän teki keskiajan tätä tiedettä Vatikaanin kirjaston julkaisemattomista käsikirjoituksista. Vaikuttava kirjasarja, saksankielinen, Anneliese Maier. No sitten vähän myöhemmin Marshall Clagett USAssa, samoin Edward Grant ja Sabra, keskiajan arabialaista tieteen filosofia. Oli kyllä näkyviä ja merkittäviä oikein tieteen filosofia, joiden vaikutuksesta keskiajan tiede tuli niin kuin vakavammissa tieteen historioissa on oma luku siitä. No, tässä yhteydessä kuitenkin usein halutaan keskustella sellaisesta kysymyksestä, tai oikeastaan kahdesta kysymyksestä, että halutaan kuitenkin kysyä näin, että miten tämä suhtautuu moderniin tieteeseen, tämä keskiajan tiede. Ja se toiseksi, että minkä takia tiede Euroopassa kehittyy niin kuin näinkin kiinnostavaksi ja hyväksi, niin kuin siis teoreettinen luonnontiede, niin 1300-luvulla, siis myöhäiskeskiajalla, kun arabialaisessa maailmassa näyttää käyvän niin, että siellä oli kyllä hyviä tuloksia, merkittäviä tuloksia, jotka käännettiin myös latinaksi, niin 1100-luvulla, siis 1000- ja 1100-luvulla, siihen aikaan kun käännettiin antiikin filosofian, niin silloin arabialaisessa maailmassa näytti olevan paljon, jotka teki optiikkaa ja fysiikkaa ja vaikuttavia lääketieteen teoksia. Mutta sitten näyttää siltä, niin kuin se jotenkin sammuisi siellä. Niin miksi se jatkuu latinalaisella alueella, mutta näyttää lopahtavan sillä arabialaisella puolella? No niin, tämä on moni, jotka pitää tätä kiinnostavana kysymyksenä. No,
just tähän viimeiseen kysymykseen, niin tähän voisi ehkä sanoa, että tai eräät arabimaailman tutkijat sanoo, että ei kannattaisi olla niin kovin varma tuosta, koska arabialaisten käsikirjoitusten editointi on, niin kuin, se on tapahtunut kuitenkin vähemmän kuin latinalaisia käsikirjoituksia. On keskiään latinalaisesta tiede- ja filosofia-käsikirjoitus on kuitenkin editoitu ikään kuin modernin luettavan muotoon, niin ei nyt suurinta osaa, mutta kuitenkin aika paljon ja luultavasti useimmat tärkeimmät. Monet uskovat, että melkein kaikki tärkeimmät. Mutta arabialaisessa maailmassa saattaa olla eri asia, koska siellä niin kuin käsikirjoitusten säilyminen on niin kuin hajanaisempaa ja sattumavaraisempaa. Ja saattaa olla, että me ei tunneta myöhäiskeskiajan arabialaisia käsikirjoituksia, jotka voisi olla, näyttää sen, muuttaa sitä kuvaa vähän toisenlaiseksi. Ei kannattaisi ehkä tehdä kovin voimakkaita johtopäätöksiä, että arabialainen poliittinen järjestelmä tukahdutti sieltä tämän tieteen kasvun tai uskonto. Poliittinen järjestelmä oli kyllä toisenlainen, kun se Euroopassa oli kuitenkin kirkko ja valtio erosi toisistaan. Ja tiedekunnissa, yliopistossa teologinen ja luonnontieteen tiedekunta oli erilleen. Arabialaisessa maailmassa ei ollut mitään tällaista yleensä. Ja monet pitää sitä yhtenä syynä siihen, että siellä tämä ei niin kasvanut tämä älyllinen harrastus. Mutta voi olla, että itse en nyt väittäisi tästä kovin paljon, koska olisiko sellainen tunne, että voi olla, että ei tiedetä. Ei kannata ehkä luottaa niihin tutkijoihin, jotka sanoo tietävänsä, jos tosiasia on se, että ei tiedetä. No niin, mutta sitten tästä latinalaisesta voidaan tiedetään vähän enemmän. Niin siellä Edward Grant, mä luin hiljattain hänen kirjansa Foundations of Modern Science in the Middle Ages, 1996. Edward Grant esittää siinä, että hän esitti, niin kuin muutkin amerikkalaiset hyvät tieteen filosofian, tieteen historian tutkijat, niin hän on koko elämänsä, silloin kun hän kirjoitti ton kirjan, hän oli 70-vuotias, että hän on koko elämänsä kyllä seurannut niin Claggettin ja Anneliese Meyerin käsitystä, että puhutaan 1300-luvun fysiikasta, ei verrata sitä sinne 1600-luvulle, kun se ei kunnosta, se ei vaikuta oikein tieteelliseltä. Teillä se olisi vähän spekulatiivista vertailua. Mutta nyt hän on muuttanut mielensä, kun hän on katsonut näitä omia juttujaan taaksepäin. Hän on muuttanut nyt hiukan mielensä. No ei hänkään tekisi niin kuin Duhem, että hän katsoisi yksittäisiä, että hän katsoisi, että onko Descartesin inertia-liikelaki sama kuin 1300-luvun impetusteoriat, niin hän ei kuitenkaan katso, että noin. Mutta sitten, että hänen mielestään on eräitä yleisiä asioita, jotka on aika tärkeitä. Ja hänen mielestään moderni tiede, 1600-luvun luonnontiede, niin vaikka se niin kuin lähtökohdiltaan on toisenlainen keskiajalla, koska siinä tulee niin voimakas ajatus siitä yleisestä mekanistisesta matemaattisesta selittämisestä pohjaksi. Että kaikki ilmiöt sitten sille, kvaliteetit pois sieltä koko teoriasta, no tämähän on todella iso muutos keskiaikaan verrattuna, selitetään se sitten toisella lailla, että miksi maailma näyttää meistä sellaiselta kuin se on, sellaiselta kuin se näyttää, vaikka se oikeasti ole sellainen kuin meidän teoria on haitallista ajatella niitä värejä sillä lailla. Niin, tämä on kuitenkin jotenkin, tässä edetään toiseen suuntaan kuin kyllä selvästi. Mutta sitten toisaalta, Edward Grantin mielestä se, että yleensä oltiin siinä tilanteessa, että voidaan ruveta eteneen toiseen suuntaan ja käsitellä tätä aihepiiriä niin kuin luonnonfilosofiaa kokonaisuutena, niin ei sellainen voi syntyä nyt tyhjästä. Se on kyllä totta. Että, no hänen mielestään se, että sitä yleensä syntyy 1600-luvulla, niin perustuu siihen, että oli olemassa jo todella pitkä traditio ja paljon yleisöä, jota kuitenkin oppinut yleisö, joka oli kiinnostunut lukemaan tällaisia, ja kustantajat, jotka oli kiinnostunut julkaisemaan. Ja uskon, että näillä on niin kuin menekkiä. Ja halutaan keskustella tällaista kysymyksistä, niin tämä oli syntynyt kulttuuri. Ja se syntyi keskiajan yliopistoissa hänen mielestään. No sitten toisaalta, että se, että siellä oli käännetty se antiikin tiede, on toinen lähtökohta keskiajalle. No nyt hän ajattelee, että jos kirkko ja teologit olisivat keskiajalla lännessä ajatellut, että he ei halua tätä, he ei halua pakanakirjallisuutta tänne yliopiston
niin kuin eräät niin kuin täällä Suomen yliopistossa, Suomen Ruotsin yliopistossa 60-luvulla eräät teologit esitti. Niin tämä ei näyttänyt olevan se, kun otettiin aristotelinen tiede sinne, niin kyllä sillä aluksi oli hiukan, jotkut piispat olivat sitä mieltä, että tarviiko pakanojen tulla nyt opettamaan kristittyjä. Niin, mutta se aika nopeasti vaimeni se keskustelu, ja ei sen jälkeen ole koskaan, ei koskaan keskiajalla tällaista näin brutaalia keskustelua. No sitten se, että mielestä, Edward Grantin mielestä, mutta sitten hän ajatteli, että Grant esittää, ja tämä on kiinnostavaa tämä 1300-luvun luonnon filosofia, koska kirkko näytti se, että siis ketkä sitä tekee, ketkä teki tätä matemaattista fysiikkaa, niin kyllä osittain maisterit filosofisessa tiedekunnassa, mutta aika usein teologit itse. No, teologilla tämä sama koulutus, mutta sitten kun hän kirjoitti näitä pitkiä, näitä melko vaativia sentenssikommentaareja, niin 1300-luvullahan käy niin, että eräiden teologian opinnäytteissä niin on alussa noin 10 sivua jotakin teologista ongelmaa, selitetään, jotain armon tilan kasvua ja vähenemistä. Sitten sen jälkeen on 600 sivua pelkkää fysiikkaa. Niin kuin sitten, miten liike tapahtuu, kun kysymyksenä, että voiko armo ihmisessä lisääntyä ja vähentyä. Niin sitten tällainen tarpeellisesti voidaan käsitellään kvaliteettia ja latituudia, mikä on vaihteluväli ja mikä on maksimi ja minimi missäkin kvaliteetissa. Ja onko armotilassa myös maksimi ja minimi, jos on, niin sitten katsotaan sitä liikemalleja. Ja, no, tällaista rupesi olemaan sekä Englannissa, Pariisissa ja Oxfordissa. Mistä tässä oikein oli kysymys? On kiinnostava miettiä. Eräät piispathan valitti siitä, niin kuin Pariisin piispa Serson, että hänen mielestään olisi parempi, että yliopistossa, kun siellä tehdään teologian väitöskirjoja, niin se käsiteltäisiin niin kuin teologisia kysymyksiä, eikä sovellettaisi niihin fysiikkaan. Tai ainoastaan vähän, jos ollenkaan. Koska hänen mielestään teologisten väitöskirjojen pitäisi palvella niin kuin uskon elämää kristityillä, mutta eihän tällä ole mitään tekemistä sen kanssa todellakaan, oli Sersonin mielestä. Niin mä luulen, että nämä kirjoittajat itsekin olisi ollut aika valmiita hyväksymään sen. Mutta sitten, vaikka Pariisin piispa, joka nyt oli ehkä poikkeuksellisen oppinut ihminen, niin viitsi niin ainakin selailla niitä. Niin ei hänelläkään tullut mieleen sellainen, että hän kieltäisi tällaisen. Hän vain toivoo, että muutettaisiin nyt enemmän jotakin spiritualiteettia ehkä sinne, kun on kuitenkin teologiasta kysymys. Voisin kysyä, että kiinnostava kysymys, mistä tässä oikeastaan oli kysymys. Tässä on muutamia muitakin, siis minkä takia teologit halusivat tätä. No sitten siinähän näkyy, että tämä tiede, tämä luonnon, niin kuin Edward Grantkin sanoi, että nyt näyttää, että tämä teologialla ei ole itse asiassa mitään annettavaa siihen fysiikkaan. Että se liikenne ei ole sen suuntainen, koska kristillisen tieteen idea ei esiin ollenkaan. Ei kukaan näytä keskiajalla ajattelemaan niin, että ilmoitustotuuksia tänne fysiikkaan. Niin ei, sitä olisi pidetty niin pahana virheenä. Ei ole ton suuntainen se liikenne. Mutta sitten toisaalta teologit jostakin syystä haluaa erittäin paljon käyttää tätä fysiikkaa niin, että eräät ei tee mitään muuta kuin sitä. No, mikä siinä oli? Niin kyllä saattaa olla tällainen, tai jotakin vaikutusta tälläkin. Että tosiaan kun Pariisin piispa 1277 laati sen luettelon 219 oppilausetta, joiden opettaminen yliopistossa, joiden väittäminen todeksi on hereettistä katolisille, niin ei ole ihan kiellettyä käsitellä niitä luennolla, jos ne on pakanoiden kirjoituksessa, mutta jos ei pidä väittää niitä todeksi, kun ne on ristiriidassa katolisen opetuksen kanssa. No, tämä listahan on erikoinen, koska siellä on useita Tuomas Akvinolaisen teoksesta otettuja lauseita esimerkiksi. No, mehän
saa vähän miettimään, mikä tämän listan status oli, mutta monet otti sen kuitenkin aika tosissaan, koska se antoi innokkaille piispoille, jotka halusivat niin hiukan ajatella, että joku annetaan jollekin opettajalle, nyt laitetaan se opetuskieltoon, niin siellä oli perusteita. Ja sen takia maisterit yleensä tiesi, mitkä nämä on, ja vältti niitä. Kukaan nyt halunnut välttämättä olla tässä. Koska ne lauseet oli koska suuri osa fysiikan kannalta olennaisia lauseita oli tällaisia. Että Pariisin piispan komitea, jossa oli kyllä filosofia ja teologia mukana laatimassa niitä, niin oli sellaisia, että joku voisi sanoa, miten kaikkia Aristoteleen fysiikasta sanotaan välttämättömiksi totuuksiksi. Ja sitten, jos ajatellaan, että jos ne on välttämättömiä totuuksia, niin Jumala ei voi toimia toisin. Pariisin piispa kielsi opettamasta näin, että otettiin esimerkkejä. Tyhjiö ei ole mahdollinen. Hereettinen lause, todella, koska katolinen ei voi sanoa näin. Kun katoliset uskovat Jumalan kaikkivaltiuteen. Ja koska he sanoo, että Jumala ei voi siirtää maailmaa paikasta toiseen, sen takia kun Aristoteleen fysiikassa sanotaan näin, niin ei, tämä on hereettinen lause. Katoliset ei sano näin. Ja sitten muitakin. No tällainen ajatus, että otetaan Jumalan kaikkivaltius määritellään sillä tavalla, että kaikki sellainen, mikä ei sisällä ristiriitaa, on mahdollista Jumalalle. Siis ainoastaan sellainen proportio, joka sisältää ristiriidan, ilmaisia asiantila, jota Jumala ei voi toteuttaa, koska se, että ei voi toteuttaa sitä, on niin kuin järkevää, koska se olisi ristiriida. No, ristiriidan laki on erittäin keskeinen asema tässä koko skolastisessa ajattelussa. No niin, nyt oli tällainen ajatus, että annetaan Jumalan kaikkivaltiudelle nyt doktrinaalisesti noin korkea asema, siis piispat antaa sen. Ne ei ehkä itse ajatellut, ne ei ollenkaan ajatellut sen seurauksia. Mutta se seuraus oli se, että tämä spekulatiivinen fysiikka, niin sen piirissä sai sitten tehdä ihan suurin piirtein mitä halusi. Ja ajatellaan, että tämä on ihan hengellistä toimintaa, kun tässä nyt osoitetaan, tässä tutkitaan, mikä kaikkea olisi mahdollista Jumalan kaikkivaltiudelle. Niin esimerkiksi, että kuinka kappaleet liikkuu erilaisissa olosuhteissa tuossa spekulatiivisessa fysiikassa. No useinhan tutkitaan niin, että tuossa on, että kun se ei ole varsinaisesti empiiristä se tutkimus, että kuvitellaan erilaisia maailmoja, kappaleet erilaisia ominaisuuksia kuin aktuaalisessa maailmassa. Ja katsotaan, että miten ne liikkuisi siellä. Ja sitten kun liikkeelle on geometrisia todistuksia, niin kuin tasaisesti kiihtyvällä liikkeellä, niin silloin ajatellaan, että kun nämä on välttämättömiä totuuksia, nämä pitää paikkansa kaikissa kuviteltavissa maailmoissa. Nämä ei myöskään rajoita Jumalan kaikkivaltiutta. Sen takia, kun nämä on välttämättömiä totuuksia. Aristoteleen fysiikassa suurin osa ei ole. No, silti on erikoista, että miksi tämä nyt sai niin ison roolin 1300-luvun tohtoriväitöskirjoissa. No ehkä se, että oli aika paljon niitä tekijöitä, paljon nuoria ihmisiä, jotka oli älyllisesti kiinnostuneita asioista, ja heitä ei ne teologiasta loppujen lopuksi niin hirveästi kiinnostunut, mutta heitä kiinnosti fysiikka. Niin he laittoi sitten sellaisen alkukysymyksen, joka oli teologiasta. Tämä olisi tällainen sekulaariselitys. Toinen oli sellainen, että monet niistä ehkä oli niin vilpittömiä, että ne ajattelivat, että tämä on ihan oikea, tämä on just teologiaa. Että tässä selvitetään nyt todella kiinnostavaa asiaa, että mikä kaikki on mahdollista. Niin tämä on katolisten hyvä tietää. Ja tämä on ikään kuin teologista. Mutta Aristoteles ei tullut ajatelleeksi tällaista ollenkaan. Tämä oli, siis pakanafilosofeilla ei ole kaikkivaltiasta Jumalaa, mutta katolisilla on. No näinhän Petrus Aureoli sanoo, että tämä kaikkivaltiusoppi ajatus mahdollisesta maailmoista ja loogisesta mahdollisuudesta, tämä on katolinen oppi. Eikä se nykyään vaikuta siltä. No niin, valitettavasti täytyy lopettaa mun omia mieliaiheita, niin tuossa menee vähän pitkäksi helposti. Tässä vaiheessa voisi ottaa muutaman kysymyksen tai kommentin, jos ihmisellä tulee mieleen. Olin palannut 1100-luvulla
hetkeen ennen tätä käännöstyön alkamista, niin mitkä elementit teologisessa kuvastossa muuttu 1100-luvulla? Mitkä oleelliset elementit? Niin tämä luonnontieteen näkökulma. Joo. No olihan se 1100-luvullahan oli siis historiassa ja tieteellisesti usein mainitaan, mutta saavutukset ei ollut niin kovin ihmeellisiä, mutta kuitenkin keskustelu oli toisenlaista, koska silloin ei ollut vielä, tosi Aristoteleskin on jo käännetty 1100-luvun puolessa, mutta ei sitä luettu silloin, sitä ruvettiin lukea vasta 1200-luvulla, kun saatiin ne arabialaiset kommentaarit, jotka helpotti sen opiskelua. Mutta 1100-luvulla, niin siinä esimerkiksi Chartren koulussa ja yleensä ranskalaisissa kouluissa, niin teos, jonka luonnontiede siellä perustuu, niin oli se Platonin Tiimaios-dialogi, siis Platonin erilainen tiedemalli. Mutta se keskellä se varhainen latinankielinen Tiimaios-dialogi, jossa on Kalkkidioksen kääntymä ja selityksiä, niin se ei ole kokonainen, siitä puuttuu osia. Mutta tosiaan se 1100-luvun keskustelu oli platonista. Oli sitä Tiimaios-dialogin painotti sen vaikuttavaa. Näyttää muitakin lähteitä, että kyllä siellä oli myös ne Erimpenan, joka oli aikaisempi, Johannes Kotos Erimpenan, joka oli irlantilainen. Hän kirjoitti luonnosta ja teologiasta. Ne vaikeaselkoisia kirjoja, on kuitenkin tunnettuja. Ja se Erimpeana oli ehkä toinen. Ja sitten 1100-luvun puolivälissä tuli ensimmäiset arabialaiskäännökset. Ja silloin se Avicenna, Ibn Sina, Avicenna, niin Budisanimus-niminen henkilö käänsi latinaksi ja kirjoitti itsekseen samoisen traktaatin, mutta kun kelpeässä näyttää olevan samaa, siis Avicennan jutut. Niin tuossa ne oli lähteet mun mielestä. Oli Avicenna ja sitten mutta sitä aikaisemmin se Kalkkidioksen Tiimaios ja eri Johannes eri. Adelard Baat-lainen, siis Baat on nykyinen kaupungin nimi Englannissa. Niin hän oli pieniä traktaatteja, jossa hän tunsi arabialaista keskustelua ja käänsi niitä hiukan latinaksi. Niin sanottu, arabiassahan oli se tiede, mutta ihan se luonnontiede kuittakautsi siinä jo silloin tuli sitten vähän myöhemmin. No Adelard Baat on yleensä mainitaan myös tieteen historioissa. Henkilö, joka välitti hiukan sitä ihan varhaista luonnontiede, arabialaista luonnontiede. Nyt siis Avicennan lisäksi. Ja tässä on suomeksi. Mä sanon suomeksi pari kirjaa, ne ei ole toinen suomeksi, mutta suomalaisen tekee. Niin on se 1100-luvun fysiikasta, on se Pauli Annalan kirjoituksia, mutta myös toisessa kirjassa on suomeksi keskeään filosofia. Nimisessä kirjassa on luku 1100-luvun filosofiasta. Siinä mainitaan keskeisesti Pauli Annala. Tämä 1300-luvun fysiikka-teologiassa niin Olli Hallamaan väitöskirja. Hän käsittelee kokonaan tätä. Hän toimitti sinne yhden Roger Rosset-nimisen henkilön kommentaarin puolen siitä. Se on tyypillinen tällainen, että siinä käsitellään ääretöntä nopeutta ja ajattavuutta. Just tällaisia esimerkkejä teologian esimerkkejä. Oletaan, että kaksi enkeliä lähtee lentämään eri suunnista. Ne lentää matkalle esimerkiksi kilometri. Ja sitten toinen, eli lentää toinen, joka se toiseen pisteeseen ja toinen takaisin. Ja ne lentää niin kuin, tällaisia erotikysymyksiä tähän, että jos ne lentää eri nopeuksia,
nopeuksilla ja kiihtyvällä nopeudella. Ja se kiihtyvän nopeudella on eri, ne kiihtyy eri. Molemmat tehdään kiihtyvällä nopeudella, mutta eri suuntaan. Sitten lasketaan sitä, koska ne aina kohtaa, kun lentää toistensa ohi. No siinäkin vaikuttaa, että liittymäkohta teologia on ihan keinotekoinen. Nykylogiasta tuntuu siltä, että on ihan keksitty vaan tehdä silmälumeeksi. Mutta toisaalta kuka tietää, että on ihan mahdollista, että Roger Rosetkin ajatteli, että ei, tämä on, nyt ollaan niin kyllä hienoja salaisuuksia täällä. Selitätkö lyhyesti ihan minuutissa sen, että tässä on varmaan ihmisiä, jotka ei ole keskeään tutkia, mikä on sentenssikommentaari? Siis niin kuin väitöskirja. Niin, kun teologian opinnot oli aika pitkä keskiala, ensin pitää olla maisterin tutkinto, tai no kaikilla noilla järjestöjen jäsenillä, Ranskan Domikon ei välttämättä ollut, kun ne sai opiskella siellä omissa, niillä oli eri vapauksia, ja se opiskella siellä omassa järjestössä. Mutta sitten siitä lähtien, ne suoritti sitä opintoja, niin siinä meni silloin yliopistossa riippuen 8 vuotta. Ja suuri osa sitä opintojen loppuosa oli se, että he laati opinnäytetyön. No se oli ihmisten elämän, se on usein ihan elämän päätyö, siitä satsattiin niin paljon. Ja se kutsuttiin sentenssikommentaariksi. Ja sen taustana oli se, että yliopistoissa, ihan 1500-luvulle saakka, niin tämän teologian maisteri, niin se kutsuttiin noin, joka saattiin tohtori, niin teologian maisteri tekee tämän opinnäytetyön, jonka tiedekunta hyväksi. Niin saman mallin mukaan, se ikään kuin samalla perusmallilla. Ja se idea oli se, että kun Petrus Lombarcus, niminen 1100-luvun teologi, Pariisin piispa, hän laati kirjan nimeltä Sententiae, tarkoittaa siis suomeksi lauseita, oppilauseita. Petrus Lombarcuksen kirja Sententiae oli siis ikään kristinopin, katolisen kristinopin niin tuollainen yleisesitys jaettu 4 kirjaan. Käsitellään kaikkia aiheita. Että melko hyvässä järjestyksessä ja paljon perustuu Augustinukseen. No niin sitten keksittiin, että nyt kun tämä teologian opetus piti järjestää yliopistoista, niin ajattelin, että otetaan tämä Petrus Lombarcuksen Sententiae ikään kuin perusoppikirjaksi. Siis muualla kuin raamattuopetus ja parasti erikseen. Mutta 1200-luvulta lähtien se keskiajan yliopistossa pääpaino siirtyi tälle systemaattiseen teologiaan. Niin siellä se perusoppikirja on sitten tämä Lombarcuksen Sententiae. Ja sitten maisterit laatii sen opinnäytteen, niin he kommentoivat tätä. He käsittelevät Petrus Sententiae-kirjaa ja sanoo siitä jotakin omin sanoin, joka osoittaisi oppineisuutta. No sitten se muuttui sillä lailla, että kun kävi ilmi, että näyttäisi venymään, näistä on niin pitkiä, että ei ole järkeä siinä, että monta tuhatta sivua, niin lyhennetään sillä lailla, että tehdään questio, siis käsitellään eräitä kysymyksiä, jotka on otettu sieltä Lombarcuksen kirjasta, niin voidaan keskittyä ihan, niin kuin esimerkiksi tämä Roger Rosetuksen kirjasta, siinähän käsitellään vain, siinä on vain 5 kysymystä, mutta jokaista kysymystä on 200 sivua, niin siitä tulee jo 1000 sivua. Niin, tämä oli se, että se on tämä sama malli, mutta se tarkoittaa, että se muuttui sillä lailla, että se, että niitä kutsutaan sentenssikommentaariksi, mutta ei ne ollut enää tuolla peruskoulussa mitenkään sentenssikommentaariksi. Mitään kommentaareja. Ne oli vain niin kuin tuollainen, ne liittyi tähän, ne oli ankkuroitu siihen Lombarcuksen kirjaan. Koska Lombarcuksen teosta pidettiin kuitenkin katolisen teologian perusoppikirjan. Siitä monia sen lauseitahan oli julistettu heretisiksi. Ja kaikki sitten tiesi, että tässä meidän perusoppikirjassa on lukuisia lauseita, joita ei ole, älä siteraa niitä, koska ne on herettisiä. Mutta joo, tämän perusteella mitä esitit, niin tulee semmoinen olo, että myytti siitä, että katolinen kirkko keskiajalla olisi vaikeuttanut tieteen kehitystä, niin pitää paikkaansa. Onko tämä tulkinta oikein sun mielestä? Olisi vaikeuttanut. Niin. Vaikka se loi sen maaperän heidän edustamissaan tiedekunnissa, mutta koska sitten niin kuin herettisyyttä pelättiin, niin käytännössä sitten katolinen kirkko näyttää vaikeuttaneen tieteen kehitystä. Onko tämä tulkinta oikein?
Ei, siis nyt tämä, mitä mä tein, Eva Grant-tyyppinen malli, tämä idea on just päinvastainen. Tämä idea on se, että katolinen kirkko kyllä, siis, tai sanotaan Pariisin piispa, niin kun hän julisti oppilaansa herettisiksi fysiikassa, niin ne oli tosiaan, että ne on ristiriitaisia muutostotuuksien kanssa. Sen takia niitä ei pitäisi katolisten opettaa, koska katolisten ei muutenkaan ollut, niin kuin, se oli ihan kirkkojen piti puuttua siihen, jos joku esittää tunnustuksen vastaisia mielipiteitä katolissa kirkkoon. Niin sen tuli ihan tätä varten keksitty juttu, mutta lueteltiin ne. Mutta niin se erikoinen piirre siinä oli, että julistettiin heretisiksi juuri, siis julistettiin, että älkää odottako näin, että tyhjiö ei voi olla olemassa, koska Jumala voi luoda sen. Ja älkää odottako, oli useita, ehkä 10 joissa kehotetaan olemaan opettavat jollakin lailla, vaikka Aristoteleen fysiikan. Se sanottaisiin niin, koska se on ristiriidassa Jumalan kaikkivaltiuden kanssa, joka on katolinen doktriini. No, nyt tarkoituksena ei ollut edistää tiedettä kylläkään, mutta tämä oli jo hyvemmin käsitelty siinä vaikutusvaltaisessa kirjassa tuosta viime vuosina alussa. Että Pariisin piispa tuli ehkä ei tarkoitettuna sivuvaikutuksena niin tästä hänen sensuuritoimenpiteestään, niin hän antoi voimakasta tukea niin spekulatiiviselle fysiikalle, josta tuli 300-luvun johonkin keskeinen osa dominaatiossa. No luultavasti se olisi tullut, ehkä se olisi kehittynyt muutenkin, mutta olihan siinä se, että ei kukaan, joka teki uutta Aristotelesta poikkeavaa matemaattista fysiikkaa, niin kenelläkään ei ole mitään pelättävää siinä, että nyt oltaisiin tekemässä jotakin hereettistä. Pariisin piispa on kehottanut juuri toimimaan näin. Kyllä tästä on kirjoitettu aika paljon. Tätä on pidetty omituisena tilanteena jollakin lailla tätä asetelmaa. Mutta sitten toisaalta se, että sitten kun teologit itse, jos käyttävät niin paljon fysiikkaa, niin ei se koskaan moitittu. Sitä pidettiin ihan, se oli ihan hyväksyttyä väitöskirjoja. Eva Grantin mielestä on modernin tieteen syntylle oli olennaista se, että kirkko suhtautui niin hyväksyvästi ilman mitään kontrollia tieteeseen. Toisin kuin, niin kuin hän sanoi, toisin kuin arabimaailmassa, mutta sitä mä en oikein usko, kun mä en tiedä mitä arabimaailmassa tapahtuu. Brief follow-up. Joo, olen siis Adelan Paatin valvonnut. Ja itse asiassa hänen opettajansa Petrus Alfonsiin. Kyseessä on henkilö, joka noin 1100-luvun vaihteessa kirjoitti muun muassa astrologiasta monenlaista kiinnostavaa materiaalia. Ja hän kirjoitti tämmöisen kirjan kuin Epistola Peripatetikos, eli ranskalaisille peripatetikoille tämmöisen jonkinlaisen piiskakirjeen, jossa hän arvosteli kovasti ranskalaisten nykyastrologiaa ja totesi, että teille pitää välittömästi ottaa kaikki tämä uusi arabialainen tiede käyttöön. Ja teillä on aivan vanhentunutta kamaa täällä. Ja se, mikä oli kiinnostavaa tässä niin uudessa astrologisessa nimenomaan Aristotelissa tavarassa, oli se, että sieltä löytyi loistavia rationaalisia perusteluita esimerkiksi kristinuskon tiettyjen pointtien puolustamiselle myös polemisessa keskustelussa. Eli siinä nimenomaan niin nähtiin tämä tieteen rationaalisen argumentaation ja strategisten keinojen käytön arvo polemisessa keskustelussa. Ja haluttiin edistää tämmöistä niin sanottua puhdasta tiedettä tämän vuoksi. Niin se, mikä voisi olla kiinnostava kysymys, on tietenkin tämä, että minkä takia tiede, tai mikä sen tieteen tai tieteellisen tiedon suhde on sitten ilmoitustotuuteen tai uskonnolla, tai miten sitä voidaan käyttää tai olla käyttävää keskiajalla. Joo, toi on totta, että 1100-luvulla oli muitakin. Se oli tuollaista, niin kuin se kutsutaan 1100-luvun renesanssiksi, kun siellä oli kuitenkin tällaista tiedollista kiinnostusta. Ja piistakin ajatteli, että se on papeillekin ihan hyvä. Se tuolla olikin. Siiristyksessä oli kyllä korjaamisen varaa. Niin pienikin lisäimpulssi sieltä oppineisuuden maailmasta sinne suuntaan oli ihan teki hyvää. Niin. Esimerkiksi Petrus Alfonsi perusteli
sen miksi maapallon täytyy olla pyöreä. Eli siitä ja länsi on tämmöisiä perspektiivikysymyksiä, vaihtaa paikkaa koko ajan. Tämmöisiä hyvinkin keskeisiä astronomisia perusperiaatteita. Kyllä. Mutta hän oli vähän poikkeus, mä en lukenut ihan siellä sun jutuissa, että hän oli hyvä poikkeus, kun hän oli se arabitausta. Siis hän oli arabitausta, oli käynyt arabikoulun, hän oli kääntynyt juutalaisuudesta kristityksi. Siinä mielessä, mutta kuitenkin tämmöinen yksi impulssi muuten joukossa. Joo. Voitaisiin varmaan ruveta lopettelemaan, meiltä rupeaa aika loppuun kesken ja saadaan vähän tommonen reilumpi kahvipaussi. Niin anteeksi, joo. Mun mielestä kristityt saa olla kiitollisia kirkosta, koska kirkko muodosti sellaisen esteen, että muslimien tietoteorian kaikki pimeimmät alueet ei päässyt Eurooppaan läpi. Muslimilla itsellä ei ollut vastaavaa systeemiä, joka Al-Ghazali yritti panna järjestykseen ja Maimonides, mutta että kirkko saa olla kiitollisia kirkon tästä Pariisin piispan ja Franciscanien toimista. Joo, mutta nyt laitetaan purkkiin tältä erää ja jatketaan 3 aikaan paneelilla. Kiitos. Tuossa on